Okei, hei, morjest vaan kaikille, meikäläisnimi on Scoop, ja tänään me pelataan Brawl Stars, ja jengi on tykännyt ihan yli kaiken siitä viime videosta, mitä mä olin teille tehnyt. Siihen tuli about yli 7000, vai paljon siihen oikein tuli niitä niinku tykkäyksiä. Vedätkää, mä käyn tsekkaa ja tarkistaa niinku tämänhetkisen tilanteen. 6909 tykkäystä sille videolle on tullut, ja me saatiin joku about 500 uutta tilaajaa sen videon ansiosta. Et kiitos kaikille hei uusille tilaajille, ja hei, jos et ole vielä tilannut meikän kanavaa, muista ehdottomasti tilaa meikän kanava, se on ilmaista. Ja joo, käydään tsekkaamassa, mitäs kaikkea uutta Brawl Starsia on tullut. Uusi Brawl Passi, käydään tsekkaamassa yhdessä, mitäs kaikkea tää peli meille tuo. Mä en oo siis vielä tsekannut tätä, näitä on ihan uusi juttu mullekin, et näette mun ensireaktion tässä näin. Mutta joo, jos te tykkäätte Brawl Starsista ja haluatte nähdä jotain tosi spesiaalivideoita, kommentoikaa alas teidän videoehdotuksenne, joku haaste tai joku, ja ehdottomasti dropatkaa liikkeen, jos te tykkäätte Brawl Starsista, se muutenkin aina tykätkää mun videosta, jos te tykkäätte niistä ja tälleen, ei mun tarvi aina kysyä joka kerta, täytyykö mut saadaanko hei 2000 peukkuu tällä videolla, ois ihan sika jes, kiitos kaikille. Mutta joo, okei, elikäs, mikäs tää on Super Ranger Brock? Mitä? Brockille saa näin hienon skinin. Okei, nyt on jotain tosi siistiä. Mä oon aika innossani tästä näin. Edellinen kausi. Jäikö mulla joku avaamatta? Ei vitsi! Jäihän mulla avaamatta. Käydään avaamassa nää. Sori, mulla menee hetki tässä. Mä en tiennyt, että mä en ollut avannut näitä. Mr. Piile tulee piperille, joo. Mä ajattelin tässä jaksossa vähän tsekkailla tota Brawl Passia. Pelata muutamia matseja ja... Joo, käydään tsekkaa minkälainen tää uusi Brawl Pass ja hommataan tää nyt ensimmäiseksi. Tällä kertaa mä ajattelin, että mä en osta sitä Brawl Passia, missä voi skippaa 10 tasoa, vaan mä ostan ton ihan tavallisen, koska mä kumminkin pelaan tätä tosi paljon ja mä uskon, että mä kyllä kerkeen 68 päivässä 14 tunnissa tän vetämään läpi. Mut joo, tsekataan mitäs kaikki täällä on tullut. Eli ensimmäiseksi me otetaan itsellemme Brawl Passi käyttöön ja ostetaan se. Tää about maksaa muutaman euron. Ja sitä ei oo oikeesti pakko hommaa. Mä itse suosittelen, että jos sulla on muutama V-buksi tai pelirahan tässä nää muutama jalokivi, niin kannattaa hommaa. Mut jos ei oo, niin ihan yhtä lailla tää peli antaa sulle tätä hilloa ilman, että sä hommaat sitä. Mut vitsi, mä näin jonkun hieno skinin, jos mun on pakko vähän mennä tästä nyt alusta asti, joten... Joten nyt aktivoidaan Super Ranger Brockin skini. Oh my god, vitsi, tää on kyllä päheä. Okei, vitsi, tää on ihan sairaan pähe. Mistä animesta muuten tää on? Mä en nyt muista sitä, mutta se on kuulemma tosi suosittu. Okei, me saatiin aika paljon tehopisteitä. 15, 8, joota tommosta. Mut mä en vitti ostaa nyt noita. Mä ajattelin, että mä nyt grindaan ihan ite näitä ihan omalla ajallani ja tälleen näin. Mä pääsen teille tekemään jonkun hienon videon siitä, kun te tykkäätte näistä laatikkoavausvideoista. Mutta joo, tsekataan mitäs kaikkea täältä tulee. Täältä tulee tosi paljon näitä laatikoita, perinteisesti rahaa tulee, joo, raha. Tulee tietenkin jalokiviä. En mä tiedä, maksaako sitä ihan itteensä takaisin, riippuu, pelaat sä paljon tätä ja tykkäät sä Brawlista, niin joo. Oho, tää tulee joku uusi tyyppi. Onks tää uusi tyyppi vai onks tää skini? Surge, musta tuntuu, että se on uusi tyyppi. Puh. En oo kauheasti googletellu tälleen näin. Mä en oo niin täksä nörtti, että mä vaan pelailen, you know. Okei, uusia merkkejä. Tässä on joku Rage-merkki. Hirveästi tulee poleetteja, megaliippaa. Okei, ihan perus. Okei, hyviä tommosia emoteita, mitä pääsee käyttämään. Tässä on tällainen niinku vihane. Oi, että en tiedä, oliko vihane, älkä näytti sieltä. Jos sä haukottelit, niin sano alas, että haukottelit sä samaan aikaan kuin mä. Uusi merkki, tossa on tommonen niinku, missä on tommonen energiajuomapulloja tai joku pullo, mitä se roiskuttaa tossa, en tiedä. Tässä on vihainen. Tossa on, en mä oikeastaan tiedä, tässä on vaikka mitä, tossa on tosi vihainen, toi on tosi murina. Ja tässä on niinku tosi iloinen. Siinä on niinku aika mielenkiintoinen toi naama tai toi haarniska, en mä tiedä. Mikä? Tää on kyllä oikeesti tosi makea, tää on skini. Toi tulee näköjään tuossa viimeiseksi. Mut okei, mennään hei itse pelin pariin. Tähän näköjään on tullut tosi paljon juttuja. Lähetään itse tekemään sitten jonkinlaisia tehtäviä. Tyrmää vastuussa pelitilassa, okei. Mut joo, otetaan nyt joku brawleri täältä näin. Ja joo, lähdetään tekemään tehtäviä. Voitais vähän upgradea. Mitä meillä on? 10 000 pelirahaa tässä näin. Mä en tajunnutkaan. Okei, me voitais näitä kulikoit pistää vähän käyttöön ja antaa tolle Pamille vähän upgradea. Me voitais upgradea sitä kyllä vielä vähän enemmän. Mut mä ajattelin, mä nyt säästän vähän sen sitä. Joten, kato, mä pääsen avaamaan uuden rippaan. Käydään tsekkaan, mitä rippaista löytyy. Mut nyt lopetetaan höpöttely ja lähdetään tota näin tehtävän pariin. Oliks meillä jäänyt tää kesken, kun menee vaan tohon noin.
Okei, tää on mielenkiintoisen näköinen mappi. Mäkin laitan tämmösen suruemoja. Vitsi, tää on niin hauska. Oh my god. Tuleeks tänne jengi? Tulee! Mitä mulla on kas? Okei, siellä on jengi. Pystyykö mä ampua ton sen läpi? Pystyn ampua. Vitsi, kun tuotte ihanasti siinä kasassa vielä. Mä nyt aion ampua kaikki teitä kohtaan. Kaikki teitä kohtaan. Mä oon laittaa nyt suruemoihin. Suruemoihin! Saaks mä ne? Oi, me saatiin ne, hyvä. GG. Okei, elikkäs miten me päästään tonne noin? Pitäis tänne kiertää? Joo, näköjään tän puskan kautta pääsee. Mutta tonne muualle ei näköjään sitten pääse oikein helposti. Ammutaas toi tyyppi tosta noin. Saadaanko me toi alas? Yes, mä sain sen. Hyvä, GG. Vietän tuota toinen tyyppi. Okei, hetkone! Ostiks joku ton? Hoola! Okei, me pitää laittaa Brokille toi uuskini. Okei. Moni. Miten se teitä tulee oikeesti näin paljon? Anteeks nyt vaan. Okei, saaks mä nytten? Ei vitsi, tuli uusi tieri. Pakko saada hiiliä. Okei, me saatiin ne. Me ollaan ihan justiinsa voitettu tää. Okei, no niin, mä venaan, että toi tyyppi tulee. Saan sitä vedettyä turpiin, no niin. Oi, kaikki suoraan sitä päin naama, kaikki luodit. ei, toisattu ihan sekana. Oh no. Ei, nyt veti huti, nyt mä vedin huti. Ei, mä en ollut kuolla. Oh my freaking god, nyt sä kuolet, yes! Okei, ota sitä hyvää. Ei mä kerännyt hiilaa itteni tarpeeksi. Missä mun tiimi on? Ei, me ei saada häviä tätä. Me ei todellakaan saada häviä tätä. Oh my god, mun on pakko saada noi. Pamoa, missä mun tiimi on? Ei se mitä auttaminen on! Mä hävitään tää. Me pakko voittaa. Me voitetaan. Voitetaaks? Että tosissas me voitettiin. Oliks se oikeesti niinku 1% kiinni? Mä en oo niinku noin läheltä pitotilanteita oikeesti kokenut tässä pelissä niinku vähän aikaa. No mutta joo, katsotaas mitäs kaikkea muuta tänne shoppiin on tullut. Onks tää tullut mitään mielenkiintoista? Voidaan ostaa vähän tehopisteet tolle kaverille. Sullekin voitais ostaa vähän. Se on niinku hauska, että mä vaan ostan näitä, mutta ikin upgradeaa näitä silleen tarpeeksi. Pitäisikö ottaa Pamille vähän lisää? No niin, Pamille tuli oikein hyvä emoji. Onks tota käytettävissä mutta tuota emoji? Mutta pitää laittaa toi käyttöön uusi skini tolle mun Brawlerille. Missä se on? Tossa on Brokki, laita sille uusi skini. Oi, tää on kyllä niin pähe. Mut mä nyt valitettavasti Brokki en käytä sua, koska mä haluisin mieluiten käyttää tätä Pamia, koska tässä nyt tää on niinku tehtävä keskiö, joten tehdään näitä tehtäviä, me saadaan vähän bokseja avattua. Jos te haluatte nähdä boksiavausvideon, niin laittakaa peukkuu tälle videolle. Ja kannattaa tilaa ja laittaa ilmoituskello päälle, niin sä et tuu missaamaan sitten sitä tulevaa videota. Mä teen tosi aktiivisesti videoa, ja jos sä tuu uusi tällä kanavalla, niin you know what to do. Niin kuin mä sanoin sulle just äsken. Okei, me saatiin aika hyvin. Meidän pitää äkkiä nyt vallottaa, mutta mua on nyt on hämmentänyt toi äskeinen matsi, että miten nämä tyypit edes niinku pystyi niinku saada noin hyvin vallotettu noita paikkoja, vaikka ne ei edes oo aktiivisesti tuolla alueella. Okei, nyt toi Pommi. Mä en halua tossa sumpussa. Ai, vielä yksi, yes. Moista sitä hyvää, ota sitä hyvää. Bobo antaa sulle sitä hyvää. Meillä on kunnon gängi täällä. Meillä on kunnon tämmönen niinku chillikerho. Kuka ei niinku tee mitään. Hetkonen, mun kamera pysähtyy. Mun kamera näköjään pysähtyy. Tota se nyt tuli takas onlineen. Mä en tiedä minkä takia, mut mun kone niinku otti itsensä irti melkein ja sammutti näytön. Hei vitsi, meidän pakko mennä hyökkää tonne, koska noita on ihan liikaa tuolla alueella. Okei, tää on iso virhe. Mun pitää nyt ottaa tolle vähän. Antaa opetus. Okei. Nyt on verran huonosti, mä verran tosi huonosti. Ota sitä hyvää. Mä koitan nyt väistellä nyt tuoteen samalla. Oi, mun on pakko saada tui. Ammu se, yes. Meidän pakko voittaa tää, Sieltä se Pami hyökkää. Ei, sä et nyt tällä kertaa tuu sieltä, et tule. Hyvä, meidän tiimi otti se, oi että mäkin otin tosta vähän lämää. Ihan vähän se lämää, mun on pakko laittaa toi hiileri tohon, että jengi saa. Mä oon ohi, mistä mä oon? Ei, mun ohi liikkuu, ammu se. Ei, mä en kerennyt ampua sitä. Oi kuule, kiinnostaa ku kilo tavaraa. Okei, sieltä tulee Bobo. Bobo tuli vetää mua ihan kunnolla kyllä, niin oikeesti me ollaan niin voitolla. Me niin voitetaan, että meidän pakko voittaa tää. Yes, me voitettiin, GG. Kun mun matsi mun piti oikein vetää, että me voitetaan. Mä oon koko ajan tähtipelaaja. Oi, mikä ihme, mulla on Pami. Okei, mun pitää aika monta ottelua voittaa tässä, niin me voidaan. Laitetaanko se ready? Kukaan ei tullut mun mukaan. Let's get ready! Okei, mä en tällä kertaa niinku hyppää tosta, koska mä käytän mun 200 IQ:ta. Mä keskityn mihin mä ammun, niin mä saan hyvin paljon tehtyä vahinkoa noille tyypeille. Älkää vaan muhun tehkö vaan vahinkoa pelkästään. Kyllä toi nyt yrittää tuhoa noin. Mä yritän tuhoa ton. Ei siis tuo mun tiimiläinen nyt ei pelaa yhtään tässä mukana. No niin, saatiin toi alas, joo. Hyvä, chillisti. Okei, me ei päästä tonne noin millään. Mä menen nyt vallottaa toi alue. No nyt koitan ampua ton niinku ton tyymin tosta. Jes, me saatiin se. Me valotettiin tää.
laitan tohon vielä ton, koita ampua noihin tyyppeihin, okei? Okay. Se tulee sieltä se, okei. Okay. Oi, bogi tulee. Siis miksi nää tekee näin hulluja niinku itsareita? Kattokaa nyt ihan oikeesti niinku vähän, että miten nää tyypit pelaa. Ne vaan tulee ja syöksyy, ne ei niinku oota tiimiläisiä. Niin niinku kommunikoi. Okei, tässä pelissä ei voi muuten kommunikoida, kun laittaa tämmösen hymiöemoten. Ei toi niinku paljon auta, mut kumminkin niinku tää on niinku tiimipeli. Tässä pitää pelaa hyvin niinku sille aktiivisesti tiiminä, että sä et niinku jätä sun kaverit yksi. Jos ne on yksi ja sä oot kuollut, sit ei voi mitään, sun pitää vaan niinku odottaa, et sä pääs takas peliin ja se sun frendi. Vitsi, mä en osu tyyli mitenkään. Me kyllä niin voitetaan tää, me niin voitetaan tää. Aa, pitääks mennä tuon toisellekin puolelle? No toinenkin meistä pitää vallottaa. Ei ihmekään, nyt mä tajusin. Vitsi, mä oon tyhmä. Okei, nyt mä tajun miksi. Mä unohin kokonaan, mä en tiennyt, että pitää molemmat puolet niinku vallottaa kokonaan. Et ei vaan yksi puoli. Mä tuon tuohon. Okei. Mä saan sut. Yes, hyvä, GG. Okei, mä yritän tuhoa taas ton tyypin tuolta noin. Kiva kun noi pääsee tonne noin niin hyvin. No ihan yhtä lailla mekin päästään, mut just saying. Kiitti, että antaks toi vihollinen helttiin mulle? Oliks mun tiimiläinen? Ei, me hävittiin! Ei voi olla totta. Mä en oikeesti yhtään mennyt tonne vallottamaan sitä. Ainakin me saatiin PAMin tehtävät suoritettu. Mä en lähtenyt jatkamaan tonkaan peliä, koska mä haluun jatkaa tällä toisella. Okei, tällä kertaa mä koitan hyökkää sille vähän paremmin. Mä koitan voittaa tällä kertaa. Sitten toi toinen tiimiläinen bottaa huolella. Se ei pelaa yhtään meidänkaan. Mä tuun delaa tässä. Mä laitan ainakin hymiöemoja tonne. Ei, toi oli virhe. Miksi mä laitan sen tohon noin lähelle? Okei, karhu tulee. Ei, karhu dela. Pöntele. Hui, mä sain se. Toivotteko te, mitä lähellä toi oli? Oi! Ammu se. Ei vitsi, mulla on enää 160 helttiä. 160 helttiä. Enää valot tätä alue. Vitsi, mä katson taas tätä väärää tyyppiä. Vitsi, mä bottaan. Hyvä, Gale vetää. Chillisti. Mä menen alueet pois, koska mun pitää ottaa vähän turvaväli. Okei, mä osun sitä taas. Ei, käytä ultii. Älä käytä ultii muhu. Ota sä siitä. Noniin, mä muutan tonne. Katsotaan ampua tota taas. Okei. Hei, me voitetaan tää. Se on ihan justiinsa siinä, Ei vitsi, mä pääsin toiselle puolelle. Jes, me voitettiin. Tajutteko te, mitä lähellä oli? Tää oli taas. Meikä oli taas play of the game. Mut tuolla Mr. Piillä ei kyllä saa kauhean paljon pisteitä. Katsotaan, onks meillä mitään muuta. Mut käydään vähän unboxamassa muutama Bravli-paketti tästä näin. Katsotaan, mitäs täältä megalippaasta oikein löytyy. Toivottavasti siellä tulee jotain siistiä. Okei, joku sanoi mulle, siis tosi moni seuraaja sanoi mulle, että jos täällä on joku yli 6-7, niin sit täällä on oikeesti jotain tosi spesiaalia. Oliks 5? Mä nyt ihan muista tarkalle. Mut kumminkin se meinaa sitä, että täällä on jotain todella spesiaalia luvassa. Mutta joo, nyt tuolta ei löytynyt mitään spesiaalia valitettavasti, et ei tullut mitään hienoa kontenttia tästä näin sitten sen puoleen, mutta jatketaan kumminkin tätä pelailua, katsotaan miten me saadaan noita tehtäviä tehtyä, tuleeko täältä yhtään mitään, ei tullut. Ei hyvin me saatiin upgradeattu, mut joo, mun pitäisi tätä rahaa käyttää vähän enemmän, mut Mr. Pitä pitää käyttää nytte. Kummat matsi mun pitää pelaa tota. Okei, mun pitää aika moni monta matsia vetää. Joo, mut mä tuun kumminkin sitten tämän videon jälkeen vähän pelailemaan tätä näin. Ja vähän editoimaan ja sun muuta. Mut hei, kertokaa kommenteissa, mikä teidän mielipide on tästä uudesta seasonista. Tää on nyt The Brawl Pass Season 2. Mun mielestä on ihan jees. Tää oli ainakin niinku tosi hauska silleen, että tähän on tullut tämmönen Season Passi, koska tää on niinku antanut mulle vielä enemmän mielenkiintoa ja innostusta pelaa tätä peliä paljon useammin, kun tässä on näitä tehtäviä. Ja siitä sä saat kaikenlaista sisältöä, paljon useammin niitä bokseja. Mä en tiedä nyt ihan tarkalleen, onks niitä niin usein, mut mun mielestä niinku paljon isompia bokseja, ei niitä pienempiä. Niin koska ne on vähän silleen tylsii, et niissä ei mun mielestä ole mitään järkeä. Et mieltä vaan kerralla tulee jotain tosi isoja. Tai silleen on ihan kiva, on muutama eri, kun joissain peleissä on niinku vaan yksi ja ainut boksi. Ja sit siellä on niinku pieni todennäköisyys, että sä voit saada sieltä jotain suurta ja tällainen. Mut ei, mä kuolen. Osun nyt siihen. Ei! Miksi mä menin just siihen? Niin mä menin just siihen miinan päälle. Okei, mä oon niinku oikeesti tosi pahassa tilanteessa. Hyvä, kun mä en kääntänyt mun selkää takas sinne, mistä mä tulin. Koska mä olisin delannu ihan niin sillä sekunnilla. Oi, ota sitä hyvä. Oi, se ei kyllä keskittynyt yhtään hyvin. Me voitettiin. Tässä ei kyllä kestänyt yhtään kauan. Meikä ei ollut play of the game, koska mä en ollut nyt tässä näin kauhean. Ammu se pingviini. Yes. Oi, nyt mä en halua saada toturpia. Jes, hyvä tiimi. Eikä se sai mut, se sai just vaan mut. Nyt oli kyllä huono. No niin, panda, ota siitä hyvää. Oi kyllä, nyt me tuotiin toi paikka tosta noin. Ei, älä ammu mua. Jes, hyvä tiimi, GG. Voidaanko me selviä tästä? Mä en todellakaan tiedä sitä. Mulla ei mitään hajua.
Jes, me voitettiin. Oi kyllä, meikä oli tähtipelaaja. Vielä yksi matsi, vielä yksi matsi. Joo, näköjään toi kuvaus loppu tuossa kesken kaiken. Mä en yhtään tiedä, miksi tässä käynyt väli tällainen, että kuvaus loppuu aivan täysin ilman mun lupaa. Mut joo, toivottavasti nyt saatiin jotain matskua tohon viimeiseen matsiin, toiseksi viimeisimpään matsiin. Tää tulee olemaan viimeinen matsi, jos me ainoastaan voitetaan tää. Jos me ei voiteta, niin käy huonosti. Meidän on pakko sitten jatkaa tätä vähän tälleen paremmin. Okei, nyt et vedä ultii, sun ultii, et vedä ultii. Tuhoa se Jacki, yes, yes, saiko se Jacki, yes, se sai Jacki. Voitetaan nyt selviä, ei me hävit. Okei, elikkä nyt lähtee viimeinen matsi. Toivottavasti me nyt voitetaan tää, koska äskeisessä matsissa me hävittiin ja sitä äskeisessä matsia mä en saanut varmasti videolle, koska tuo videon kuvaus loppu kesken kaiken. Ei vitsi, älä tapa mua. Okei, mä lähden vetää. Mä lähden vetää. Ei, et tuo sitä mun pingviiniä. Okei, nyt Jacki, tää tuhoa. Mä laitan hymyä moi. Toivottavasti meidän nyt tiimi voittaa. Tää meidän pakko voittaa. Tää meidän viimeinen matsi. Jos me tää voitetaan, me onnistutaan tässä meidän tehtävässämme. Onneksi mä laitoin ton uuden. Yes, mä sain sen. GG. Ei, Jacki. Et saa mua kiinni. Miltä tuntuu? Et saa mua kiinni? Murinaa. Niin, murinaa. Ärsyttääkö? Ei, miksi sä haluut ampua vaan mua? Miksi mun tiimi ei tee mitään? Miten voi tapahtua tää näin usein, just kun mä haluun voittaa? Meidän pitää vaan pelaa yksi, me voitetaan. Mun kamerasta kans sit loppuu ihan justiinsa akku, mutta tää on sit viimeinen matsi. Meidän on pakko voittaa tää, meidän on ihan pakko voittaa tää. Toimita musiikkiin, just nyt. Joo, näköjään sieltä ei tullut ketään, tuolta tulee tyyppi. Mä melkein delasin, oh my god. Se loppuu ihan justiinsa akku meidän kamerasta. Ja tää ninjaliikkeitä. Hyvin mä väistelen ja pidän tätä mestaa hallussa. Tänään kyllä tosi huonosti tulee nyt vastustajia. Ei vitsi, tää tiimi on kyllä huono. Okei, nyt me saatiin valotettu toimesta. No ja ihan sika vihasii. Oh yeah baby, me voitetaan tää. Oh yeah. Yes, me voitettiin tää meidän viimeinen matsi. Me saatiin tähtipelaajaksi itsemme. No niin, me saatiin tehtäviä tehtyä. No niin, ja nyt käydään tsekkaamassa, mitäs kaikkea siisti me saatiin näistä lippaista. Okei, ei tosta nyt mitään niin ihmeellistä. Bibille tuli, okei, ihan hyvin, chillisti. Me saatiin taas pelirahaa. Mut joo, hei, tässä oli tää video. Kiitos kaikille, että katsoitte tän video. Tässä tältä tää näyttää, tää Brawl Passi. Kommentoikaa alas, aiotteko te itse hommaa tän Brawl Passin. Ja joo, jos te tykkäsit tästä näin, pistäkää tämmöset peukkuu tälle videolle. Ja käykää seuraamassa meikään muissa someissa, Instagramissa, Twitterissä, Snapchatissa, TikTokissa, sun muissa someissa, jos teet kiinnostaa nähdä lisää matskua meikän kanavalta ja tälleen näin. Mut joo, hei, meikäläisen nimi oli Scoopy. Ja me nähdään seuraavassa videossa uusi tällä kertaa. Ciao. Kiitti kaikille, kun katsoit tämän videon. Muistakaa ehdottomasti droppaa like tälle videolle, jos tykkäsit, kun teet saada 2 000 tälle videolle. Hei, käykää seuraamassa meikään tuolla Instagramissa, Snapchatissa, TikTokissa. Käy nyt äkkiä seuraa, tsekkaa seuraava video!